Reissu alussa X-Fjordista lähdetään kohti Hasvikia tuolla lautalla. Kerettiin laivaan mukavasti. Tuossa oli tullessa lähtiessä yli 30 astetta ja pikkuhiljaa laski ja altan kohdalla oli vielä ihan kivasti 26 tai jotain. Että täällä ei olekaan niin hirveän lämmin enää. Jostain syystä kaikki kaivaa näitä lämpöisiä päälle, että oliko 13 oli äsken tuossa. Meni justiin toi pilvimassa pukkas päällä, niin sehän oli siinä sitten. Mutta jos nyt ei vaikka satas, niin ei kääntää tästä. Tässä on nää suojakuoret, tätä näyttää. Mä valtasin teitä. Mä nukun tässä. Ei, mä nukun tässä. Tuli taistelu heti sängystä.
Sitä ihmettelee aina välillä. Tonne sitä pitäisi lähteä. Eka leiripaikka suunniteltu 2 kilometriä tuohon suuntaan. Mä luulen, että se on ihan riittävä tälle ekalle päivälle. Tuo näyttää aika pahalta tuo maasto. Mutta eiköhän se sitä löydy. Vaikka puuskuttaa, niin on kyllä täysin sen arvosta. Maisemat on aivan huikeat. Ylämäkeä tultu nyt kilometrin verran. Ei sentäs ihan tuolta alhaalta asti. Siellä käytiin vain autolla pyörähtämässä. Kalat hyppii koko ajan. Täällä on ollut ennen meitä tänään joku ilmeisesti, joka on saanut kaloja ja jättänytkin jopa tänne kiville muutama. Osa on perattuja, niin kuin tuossakin tuo yksi. Ei tiedä syytä, miksi on tällä ei tehnyt, että jättänyt tänne. Kohti uusia vesiä. Kello on 11 illalla. Aurinko ei laske vielä viikkoa, joten täällä on kirkasta läpi yön. Veden alle. 3, 2, 1, nyt! Raikataan tää on. Oikeesti. Se on mitään. Heti. Noniin. Taimen. Tällaisia täällä. Aika pieniä. Että. Tämä hauska pikku monttu. Joo. Heitto ja kalaa. Heitto ja kala. Siellä oli tarkka heitto ja siellä oli taimen. Ei ihan enkkataimen Oli. tälle päivälle. Ei jaksa haavia käyttää. Lidl-pussi on kohta täynnä pikkutaimenia. Joo, päästään oikeasti syömään. Joo. Tää ei ollut ihan isoin, mutta Ei, mutta ihan jo. välimalli. Joo. Välimallin kala, oikein kiva. Hieno. Nyt alkaisi olemaan pannu täynnä. Joo. Tuli nyt ihan hyvän kokoinen. Joo, ihan asialla. Verrattuna siihen ensimmäiseen. No joo. Näitä on nyt 4. Aika lailla samanlaisia. Jokaiselle oma. Yes. Päästään syömään. Onko nyt hyvä hetki kysyä kommentti?
ruskuta pahastikaan. Ensimmäinen pikku. Vajaa. Kiipan maisema avautuu. Katsotaan merelle. Vähän yli puolen yön. Aika mennä nukkumaan. Ulkona jatkuu tuuli ja sumu on vallan valtava. Mitä? Menee niin kiipeilyn puolelle, että sinällään kummaa, ettei poikia kiinnosta. Kyllä alkaa olla kyllä niin polderointia, että... Ainakin joutui tulemaan ihan käsi pitään kiinni tuosta kalliosta. Oh, 20 kiloa selässä. Ui. Ui saatana. Huhhuh. Menikö vapaa poikki? Menikö? Meni. Oi vitsatti. Ei tietenkään mitään millä korjatakaan. Ei tässä. Paha pala vielä. Niin tää on kyllä just semmonen kohta, mistä se tuli. Ole varava poja. En tiedä mistä se on kiinni, mutta... En tiedä mistä se on kiinni, tulee niin ihmeellisesti poikittaa, että... Yes! Onko rautu vai taimen?
Puukko hajos! Joo. Kalahan syö soteen. Chef de Sami. Ja Suolaa, enemmän suolaa. taimen de Timo. Jotain väriä. Eilen tuolla rinteellä tuheltaessa meni yllättäen vapa poikki. Oli erittäinkin liukas ja jyrkkä paikka, jossa sitten otin volttia. Lähti jalka lipeämään. Ja toisella voltilla jäikin sitten tää vapaa sinne kengän alle, vaikka yritin heittää kauemmas. Yritän sitä paikata tässä lähimpään kauppaa on jonkun matkaa, niin tästä pitäisi jollain lailla saada alu. Koitin ensin noilla säleillä saada sen kasaan, mitä oli jäänyt jäljelle, mutta ei se kestä, niin nyt sain noin palaset sisäkkäin ja vähän narua ympärille ja teippiä ympärille ja sitten kokeillaan, että jos sais noin telttavaarnat tuohon sitten ulkoiseksi tukirangaksi, että sais sen kestämään yhtään. Jäykkää sitä tulee, mutta niin pitääkin. Ja tuohon tarvii nyt keskelle vielä pistää. Se ei ollutkaan ihan niin hyvä kuin ajattelin. Siinä on noin 2 tuommoista pallukkaa, pahvennusta tuossa kohti, eli en saa ihan tuolla teipimäärällä, mutta jos vähän teipillä vahventaa tuota ohutta kohtaa, niin sitten nuo istuu aika kivasti nuo telttavaarnat siihen. Katsotaanpa, tuleeko siitä vielä käyttökalu tälle reissulle. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Se on kalastajan sielu. Siinä on niin sykkyrällä siimaa kuin ikinä voi olla. Nyt oikein jänskättää, toimiiko se. Ainakin tuossa varovaisen heiton kesti hyvin. Tässä saadaan vaan se vähän reilumpi kalaa kattoo sieltä, että Hän tuntuu hyvältä. Tää toimii niin kuin pitää. hyvä. Kalastus jatkuu siis. Kalastus jatkuu, kenttäkorjaus suoritettu. Siisti taimen, 805 grammaa. Komea kokoinen. Ja aivan teltan vierestä. Mutta on laiha ja pitkä. Ei ole paljon ruokaa. Järkyttävä iso pää. Mä testaan mennä.
käynyt vähän boulderoimassa taas. Täällä riittää paikkoja kovasti. Timo somettamassa. Katsotaan pikkusen, että löytyykö meille rako lähtee huiputtamaan sään puolesta. Noitten vuorten takana tuolla niin on isompi vuori ja siellä olisi hienot näköalat, mutta ei sinne kannata lähteä, jos keli ei ole hyvä. Ainakin 3 tunnin aikaikkuna tarvitaan aurinkoista, että viittii lähteä. Kohta tiedetään, mitä säätiedotus sanoo. Sumuisten vuorten gorillat. Kyllä. 80 metriä puusta. Tää on muuten se sama, onko tää sama tokka, mikä tuossa aikaisemminkin? No eikä, nyt on näitä valkoisia useammassakin. Lähtee kasvamaan meille polkuja. Tämmönen saatiin päälle. Ei mitään asiaa tonne viimeisellä huipulla. Eikä silti toi kohta tossa olisi varmaan mennyt kyllä kiipeilyksi joka tapauksessa. Mutta ehkä toinen kerta. Harmi vaan noin näkymät tonne vuonoon myöskin jäi tässä vähän heikolle, ellei tuosta reunalta sitten näe jotain, mutta meri on 600 metriä tuossa suoraan alapuolella. Tällaista perusvaellusmaastoa. Tässä kohti on tosi kiva. Taas päästään noita lumia pitkin tosta ylöspäin tuonne. Se on tosi suffeli. Et sitten tuolla on paikatelle on näitä vähän haastavampaakin seutua. Tuolta pitäisi mennä reppujen kanssa huomenna ylitte. Lähtisiköhän nyt? Eikö ton pitäisi olla kivaa, miten se naama noin irveessä on? On tää ihan mukava. Ottaa vauhtia.
Lähdetäänpäs tunkeutumaan luolle. Vaellussäästä tuli aivan loistava. Pikkusen on taas pientä notkoa ja laaksoa, missä pitkin kuljetaan tuonne suoraan kukkuloiden väliin on tavoitteena. Päätettiin jättää tuo Mattusjärvi väliin tällä kertaa. Se oli vähän turha iso taas kierrellä koko päivää. Meillä ei hirveän monta päivää ole aikaa tässä enää. Niin mennään vähän tuonne alemmaksi. Me ollaan nyt oltu täällä 400 metrin paikkeilla, niin käydään katselemaan vähän matalemmalta kaloja. Fiilikset aivan hapoilla. Vielä jaksaa. Vielä 100 metriä, parisataa. Illalla tultiin ennen sateita. Saatiin teltta pystyyn, alkoi tihkuttaa vettä vähän ja tihkutteli läpi yön. Tälle päivälle on luvattu oikeinkin lämmintä. Noin 20. Löydettiin onneksi tuolta semmonen sopiva uima-allaskin meille. Käydään varmasti testaamassa tänään se, vaikka vesi onkin himpun viileitä. Nyt on vähän kalasteltu näitä lampia ja tuommoista järven tynkääkin. Tuuli on niin kova ja keli vissiin vähän turhan lämmin, niin ei nykäyksen nykäystä ole ollut. Että taidetaan lähteä poikien kanssa uimaan. Tähän voi nauttia vähän pidempäänkin.
Nyt on varjostanut. Saateen tuosta paikasta, mä oon siinä jo käynyt monet kerrat röykylöimässä. Ei me oltu poikekata pitkään. Mä uskon. Tämä napalia ei päästä sillä oikein kunnolla. Oli kilveitä. Se vähän vaikuttaa asiaan. Taimennäkkäriä autenttisissa olosuhteissa. Pilattuna wasabi. Näytäpä Topias, wasabi on niin jäykkää. Ei kun se purkki on. Putkilo. Aika raju wasabi. Lidlin wasabi on aika jämäkkä. Pikku varoitus. Aika nice, aika nice. Polderointia tuonne 5 metrin ainakin rinne. Vielä pääsi silppariin. Koita saman rinkan kanssa vielä. Krugvatnetit siinä edessä. Otettiinkin suunnaksi jo Donnesfjordi pikkuhiljaa nyt tässä ja lähdetään kohti uusia seikkailuita. Tervetuloa reitin helpoimmalle osuudelle ennalta ajateltuna. Helppoa laaksoa ylitystä. Tästä ajateltiin viuhahtaa melkein tasasta järvenrantaa. On siellä paikoin varmaan tasastakin. Vähän menee kiipeilyksi. Niin, enää pikku rykäsy tuonne alamäkeen. Jätetään reput tuohon sataman kupeeseen. Sitten semmonen pieni kävely tuosta lähdetään tietä pitkin. Tuolla ja tuolla menee. Ja tonne Mäharjan taakse, missä meillä on auto jo tuossa 5 kilometrin päässä. Vähän joutuu vielä reppailla. Oli helpompi toisaalta, että
tarvii jumppailla ees takaisin. Niin On se parempi, ei tarvitse ajatella. Aivan loistava ajatus. ne tuli kaikki. Siisti. Tuli. Jos päivän sankarillekin tullut hiki kävellessä. Joo, tää oli ihan hyvä synttärilahja tämmönen. Joo. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Sami, paljon onnea vaan. Kiitos. Aika kiva. Taas kerran Norjassa. Ei ole ensimmäinen eikä viimeinenkään varmaan synttäripäivä Norjassa. Hasvikin nurkilla. Kello on 1.32. Aurinko on laskenut nyt ensimmäistä kertaa tälle kesälle. Pikkasen yli puolen yö ja se on noussut jo 1.05, mutta täällä on sen verran pilvistä, että ei varsinaisesti nähty auringon laskua eikä auringon nousuakaan. Aamulla lautalla ja kohti mannerta. Kiitos kun katsoit tämän video. Tää oli vähän rankka matka. Päiväreissut ei ollut pitkiä, mutta ylä- alamäkeä tuli aika paljon ja askelia tuli päivän mittaan tosi paljon. Vähän erilaista ympäristöä kuin mitä esimerkiksi Vätsärissä tai monessa muussa paikassa, missä ollaan oltu. Hauska kokemus.